Mennään vaan eteenpäin, Buda. Mennäänkö takaspäin? Ja tuolta. Mennäänkö tästä? Vai sä haluat haistella? Hyvä poika. No niin. Päästäänkö me täältä? Mitä siellä on? Joo. Päästäänkö tästä? Se on vähän vaikea mennä. Ai. Mennään. Sinne vaan. Sinne vaan. Siellä menee jotain ihmisiä vaan. Joo. Ei mitään sen kummempaa. Onkohan täällä ei näy olevan mustikoita kyllä yhtään. Noita puskii paljon, mutta ei näy marjoja. En tiedä mitä on tapahtunut. Onko joku kerännyt ne vai onko muuten vaan jäänyt tulematta? En tiedä. En minä niistä mitään ymmärrä. Tämmöisessä pikkumetässä me oltiin. Tämä todella pieni metsä. Tuolla on, katsokaas, asuntoja. Tossa on ihan vieressä. Kyllä tää meille kelpaa. Vai mitä, Buda? Niin. Mitäs noi on? Mitä ne on? Mitä ne on? En mä taju. Jotain ihan outoa. En mä tiedä. Niitä on aika paljon. Näyttää joltain pihlajanmarjoilta, mutta onko ne niitä? Nyt mä oon ihan hölmö. Ei ne kyllä. Mitä nää marjat? En tiedä. Marja aronia vai mikä? Joo. Kyllä. Mennään eteenpäin. Me vaan. Sinne vaan. Noin. Sieltä tulee autoja kuules. Hyvä, että pysähdyit niin. Joo. No ehkä vähän liian aikaisin pysähdyit, mutta kumminkin. Tää varoaa vähän autoja. Niin. Joo, kyllä sä saat mennä eteenpäin, Buda. Mene vaan. Noin. Hyvä poika.